Moikka moi! Vlogi tulee tosiaan nyt vähän myöhässä. Tiistainahan mun oli tarkoitus näitä ruveta kuvailemaan jatkossa ja nyt kävi niin, että kerta kaikkiaan unohtui koko vloggaus. Eli varmaan johtui just siitä, että päivä vaihtuu maanantaista tiistaihin ja mulla alkoi tää tämmönen kesärytmi muutenkin tuli voimaan, suunnistamista ja muut ohjelmaan, niin tää vloggaus sitten unohtui kokonaan niin kun uudessa rytmissä ei ollut vielä sisäistänyt kaikkia ohjelmia, mitä pitää minäkin päivänä tehdä, niin tähän pääsi unohtumaan kokonaan. No mutta, miten hätää on, muistin sen kuitenkin nyt vähän myöhässä, ei olla pahasti myöhässä, että toisessa päivänä vasta meni se tiistai, kun olisi pitänyt vlogata. Yritetään jatkossa muistaa se sillä tiistaina, tai voi olla, että sitten torstaina käy ihan hyvin jatkossa myös, että en mitään mene kuitenkaan lupailemaan jatkossakaan päivästä, että noin suunnistustapahtumatkin saattaa olla, että niitä tulee muidenkin päivinä tai muuta, vaikka yleisölokisat, juoksukisat, niitäkin voi olla viikolla, niin voi olla, että se päivä nyt kesän aina enemmän sitä vaihteleekin, kuin mihin on ehkä totuttu tässä talven ja kevään aikana. Niin, joo, mutta lähdetäänpä sitten itse aiheisiin. Tämä superviikonloppu, mistä viimeksi mainitsin, niin sehän nyt on taakse sitten jäänyt jo. Sitten aikaakin jonkin verran, eli sehän oli siinä pian sen edellisen vloggauksen jälkeen. Se meni ihan sinänsä hyvin, että se, tai siis itse asiassa ei mennyt ollenkaan hyvin, kun ajatellaan pidemmälle. Ensimmäinen tapahtuma, mä ajattelin sen sitä, niin se meni hyvin, se luokkakokousosio siinä, joka oli perjantaina. Nimittäin mä menin sen luokkakokouspaikalle, se aloitettiin vähän heikosti, että menin sen luokkakokouspaikalle ja siellä ei ollut ketään. Mä olin siellä ensimmäinen paikalla. No onneksi se tuli myöhemmin kunnollakin porukkaa. Ja ensin siinä, mä en kauan joutunut olemaan yksin, että siinä heti seuraavat tuli niin kuin lähes heti minuutin päästä siihen. Kyllä. Meillä oli ravintolassa tapaaminen ja niin kuin tuli siihen ravintolan ulkopuolelle sitten seuraavat. Meillä oli nimittäin sovittu kyllä tavallaan aikaa, että 18.30 aloitettaisiin se. No tosiaan siellä 18.30, kun mä menin sinne ekana paikalle, niin ollut vielä ketään. Ja sitten kuitenkin jotkut tuli sinne 18.30 niin minuutin suunnilleen myöhässä, että vai oliko mä ehkä minuutin tuessa. Kuitenkin suunnilleen sinne 18.30 tuli myös seuraavat. Muuten niitä oli vain 2, kun tuli siinä yhdessä. Niin että kukaan ei ole noudattanut sitä aikaa. Paitsi minä tunnullisen näin pari muulla. Eli sitten siinä odotettiin vielä 45 minuuttia kauppakeskuksen siinä aulassa. Vaan niin kuin venailtiin, että tulisi seuraaviakin paikalle. Sitten lopulta tuli pari seuraavaa, ja tuli heti perään vielä 3 seuraavaa, eli jos meillä tuli 5 siinä vaiheessa, niin me siirryttiin sitten, 6 oli tietysti, mitä sitten minut pitää laskea vielä mukaan siihen. Siirryttiin sinne ravintolaan sen puolelle sitten viimein siinä vaiheessa, nyt oli vähän enemmän paikalla, ja buukattiin sen ison pöytä sitten heti. Oli vapaana siellä onneksi semmoinen ison pöytä, että kaikki sitten mahduttiin lopulta, kun tuli enemmän porukkaa. Tai siltikään ei menetty mahtua, se pöytä oli sen verran, tai meitä oli sen verran paljon ja pöytä siltikään, vaikka se oli semmoinen iso pöytä, niin jouduttiin siellä kaikenlaisia väestöliikkeitä tekemään, että saatiin meidät kaikki sinne mahtumaan. Ja siinä tietysti auttoi myös se, että porukka kävisi tupakalle ja muuta siinä vähän väliä, niin ihmiset vaistuivat siihen sitten toisten paikoille, että missä oli vapaata milloinkin. Koko ajan joku oli pois, niin siellä silleen saatiin se pysymään mahtumassa ihmiset siinä, mutta jatketaan nyt sitä, mihin jäätiin, eli mentiin ravintolaan. No siellä ravintolassa 1 tai 2 otti sinne ihan ruokaa ja muut sitten vain juomia. Ja pikkuhiljaa sinne nyt illan mukaan. Ensin me oltiin vielä sillä 6 hengen porukalla sen aika pitkään. Ja ajateltiin, että voi tätä pöytää, että noin varmaan katsonut tarjoilijat ja muut, että pieni häältä meitä sitten pois, kun me ollaan 6 hengellä valtavalla pöydällä. No onneksi tosi niillä myötä tuli enemmän porukkaa, niin kuin kerrottu jo pöytään, niin se mahtunutkaan se lopuksi kaikkia. Joka tapauksessa tosiaan pikkuhiljaa tuli, kun ilta piteli sitten. Oli ihan kiva tosiaan nähdä luokkalaisia, niin kuin viimeksi mainitsin, että tulee varmasti olemaan. Ja, se on tosiaan yllättävän paljon porukkaa armeijastakin olevat, niin oli siellä pääosin paikalla päässyt lomille. Ja vielä sitten ilta huipentui siihen, kun me lähtiin jatkoille. Eli kaikki lähti jatkoille, ihan pieni osa vaan lähti jatkoille. Mutta mentiin Malmille jatkoille ja siellä ihan mukava sekin oli klubissa sitten
sitten loppuiltaan sillä vietellä. Mutta mä en ole hirveästi noissa klubeissa semmoisessa käynyt, niin kuin olen ehkä aikaisemmissa blogissa sanonut. Niin sinänsä ihan mielenkiintoinen kokemuksenkin puolesta. Ja en mä oikein sitä mitään sanottavaa jatkosta sen enempää, että ihan semmoinen kuitenkin täällä kokemuksenlainenkin, mitä voisi sanoa klubillaksi, perusklubillaksi, että semmoinen. No, siellä sitten sen jälkeen, jos nyt toki mä lähdin sieltä pois, niin sen verran hyvin, että se just tuli juna, ainoa juna varmaan, mikä olisi niin kuin koko ylen aikana tullut, että seuraava olisi odottanut 2 tuntia sinne, että tosi hyvin sattuu, mä en ole aikataulua kattonut, niin pääsin sitten junalla tulemaan Pasilan kautta tänne Haagaan, ja Vasilassa piti jonkin kanssa odotella seuraavaa junaa, mutta se ei ole kauhean kauan. Ja siihen nähden, että yleensä kulki tunnin välein. Niin vaan puolet siitä ajasta piti odotella, eli joku puoli tuntia sen piti kyllä odotella. No lopulta pääsin tänne ja vielä muutaman tunnin nukkuakin siinä ennen seuraavaa koitosta, eli Ruotsin matkaa. Ruotsin matka ei tosiaan mennytkään kovin hyvin, koska mä sairastuin siellä sitten, eli hirveä vatsakin piti oksentaa siinä yöllä, niin ei sinne todellakaan nukuttua sinne yönä ollenkaan melkein, tai nukuttua en kyllä sinne ollenkaan, mutta ehkä vähän levättyä, mikä oli se kisapaikalla yövytty yö, vaikka siitä tänä vuonna ollutkaan siellä teltassa. Niin voi vaan kuvitella, että olisi sitten kivussa ollut, sillä vatsakivussa, jos olisi telttämään, jos ollut, että vielä kamalampaa olisi ollut, mutta nyt oltiin siellä sisällä, mutta silti en saanut nukuttaa tämän kipeyden takia. Ja, eli piti käydä yhden aikana siinä 2 kertaa oikein oksentamassa siellä vessassa. Ja seuraavan päivänä vielä oli huono olla sen syötyä ollenkaan, ja vielä koko seuraavan viikon, niin en melkein koko viikkona syönyt juuri paljonkaan, että multa ei tullut niinku ulos tottakaan ulos, eli ruoansatus ei niinku toiminut, ei mennyt mitään sisään eikä tullut ulos, niin mä ajattelin, että toisaalta tämä on vähän hyvä tilanne, säästyy rahaa ja aikaa, kun ei tarvitse syödä mitään, ja ei tarvitse käydä edes niinku vessassa, niin siinäkin säästyy aikaa. Ja mä ajattelin, että ihan hyvä vaan, että kun ei ollut nälkäkään mitenkään ja näin, että mä ajattelin, mitä on se mahdollista, että ei ole nälkä, mutta ei vaan ollut. No lopulta sitten pikkuhiljaa asiat parani, ja parani, kai se nyt kuitenkin oli hyvä, että parani taas tavalliseen kuntoon, niin ja sitten taas alkoholisoitus toimii jo ihan hyvin. Enemmän oli huolissaan mun läheiset, että miten mä tästä pärjään, mutta itse semmoista enempää siinä kokenut mitään tilanteessa huonoa juttujen takia, että vähän aikaa rahaa säästöä, kun ei tarvinnut syödä. Nyt päivät oikein pitkillä siinä, niinä päivänä. Yhden päivän minun otan toista sairausvapaata. Mulla oli maanantai vapaapäivä muutenkin töistä, mutta sitten tiistain sairausvapaan vuoksi olin pois töistä. Ja eli mä en ole sairausvapaalla ollut pitkään aikaa mistään koulusta tai muustakaan, että vuosikausin, että todella niin kuin harvinainen tilanne sinänsä. No mutta se oli semmoinen matka sitten siinä nyt on oikeastaan sen enempää mainittavaa. Laivamatkalla ei näin takaisin tullessa tullut mitään bileitä, että sitä mun kipeydestäkään johtuen ja muusta, niin en sitten osallistu lähtenyt edes katsomaan, olisiko siellä yökerrossa menoa ollut, että enemmän vaan oli väsynyt ja muuta, että nukkui sitten koko laivamatkan, että laiva lähti 4, niin alkoi heti sinne nukkua ja nukkui ihan aamuun asti. Ja että siis oli niin paljon paastunut vaikka 2 yönä juurikaan nukkunut sen aikaisemmin, niin kyllä oli väsynyt. Ja joo, aamullahan, no oli kustannettu se aamupala siellä seurantamista, mutta sitten joo, no jokaista sitten oli siitä matkasta. Niin sitten tuli vielä toi, jos sitä nyt sanoisi, seuraavana viikonloppuna se Kangasalan matka peruuntui, se mummilla käynti, että mummi perui sen matkan, hänellä onkin joku toinen meno. Niinpä, että semmoista. No, ei mitään, että mä sitten buukasin toiselle mummille käynnin siinä viikonlopulle. Toinen mummi, joka asuu Helsingissä, niin hänen luo sitten sain mentyä 9 päiväksi sunnuntaille, kun se nyt sitten sijoittui viime sunnuntaille tosiaan, että eihän sen enempää aikaa ole, ja kävin siellä
siellä sitten tuossa Viikissä hän asuu. Ja näytin hänelle muun muassa geokätköjä ensimmäistä kertaa, hän näki geokätköjä, että käytiin ulkona vähän niitä kattelemassa. Ja joo, no oikeastaan sitten ensi viikonloppuna mä menossa nyt sitten taas vaarin luo käymään. Vaari ja se mummi on eronnut, niin asuvat eri osoitteissa, että tämä vaari, jonka luo nyt menen, niin on tämän, kenen luo just pääsin käymään, niin tämän mummin entinen mies. Ja hän on nykyään uusi nainen kyllä siellä. Ovat vielä molemmat elossa, vaikka tietysti vanhoja alkaa jo mummit ja vaarit kaikki olla, että mun toinen vaari on kyllä kuollut. Ja, no sitten tosiaan tulevasta voisi sanoa myös, että on sunnuntaina kisat. Ensi sunnuntaina, lauantaina menen sinne vaariluo. Sunnuntaina olisi sitten suunnitusviestikisat. Ne näyttää tällä hetkellä siltä, että mut on valittu joukkueeseen, vaikka sitä virallista tietoa, tai niin kuin mulle ei tule vielä tietoa, mutta mä katson sitä nettisivuilta, niin, tai niin kilpailusivuilta meidän joukkueet ilmoitetaan, niin mun nimi on siellä kyllä laitettuna. Että aika niin tyhmää toimintaa seuralta, että sinne laitetaan, mutta ei silti edes ilmoiteta juoksijalla, että sut on laitettu juoksemaan, että onko se sitten vain joku väliaikainen, että se ei ole varmaa, että ne sitten juoksevat, sitä vähän muistuu vielä muuttamaan niitä tietoja, mutta katsotaan nyt, että toivottavasti pienellä ilmoitusta sitten saisi varmistua siihen, että varmasti juokse, mutta ainakin tällä hetkellä näyttää sitä, että mä olin sitten joukkueessa. Ja eli aluemestaruusviestit sanoinko sen jo, suunnituskisat. Syntymäpäiväthän mulla on tulossa. Tuossa kesäkuussa on sitten varmaan maininnut urheilukelloa tavan lahjaksi. Ja kun mulla olisi jotain ollut vielä tästä, niin kuin, miten nyt viikolla sitten, niin elokuvissa kävin tuossa katsomassa tosiaan sitä 5. Aalto-elokuvaa tämän viikon tiistaina, kun olisi viikossa superpäivä, pääsi halvemmalla. Ja siellä myöhäisen illan elokuvassa, alkuyötä jo virallisesti, niin ei ollut paljon katsojia. Se on jonka eka ei pyörinyt varmaan loppupuolella sen elokuvan. Enää yksi näytöspäivässä tulee, että näytökset alkaa olla sen elokuvassa loppupuolella, mutta joo, niin kävin sitä katsomassa, olen lukenut sen kirjan. Onko mitä sitten ollut vlogeissa, että olen lukenut sen kirjan, se on niin hyvä, että piti sitten mennä katsomaan elokuvaa. Kirja varmaan mun suosikkikirja, minkä olen koskaan lukenut. Ja no, nyt tapaakin varmasti jo venynyt, niin mulla ei tässä enempää olekaan mainittavaa, niin eiköhän nyt viimein lopetella sitä vlogia. Jos on jotain kysyttävää tästä aiheesta, niin aina voi kysyä tuolla kommenteissa. Sitten lisätietoja, jos sitä tosiaan kysytään, niin voi olla edellisessä seuraavassa vlogissakin sitten tuosta vielä selventämään sen lisäksi, että varmasti vastaan sinne viestiin sitten. Mutta ei se nyt sen kummempia. Loppukohan multa tallennustilat varmaan tuu enää videolle. Moi moi!